coming at my gate. Poliittinen katsaus on päättynyt ja alkaapa olla viimeinen varttituntin meneillään tässä meidän ohjelmassammekin. Niin, kuten tuossa totesin tuon pitkävetäisen jutusteluni aikana, emme ole alkuunkaan tasa-arvoisessa yhteiskunnassa, emmekä koskaan pääsekään siihen, jos noudatamme tiedotusvälineiden ohjeita ja propagandaa. Valitettavasti viitasaarelaisilla on kyseenalainen kunnia elää erään diktatuurisimman tai diktatuuria, jonkinlaista vankilakontrollijärjestelmää, natsismia, mitä lieneekään ajavan tiedotusmonopolin alueella. Tarkoitan sanomalehti Keskisuomalaista ja sen päätoimittaja Laatikaista. Hän jaksaa vuodesta toiseen jauhaa pääkirjoituksissaan ja palstoillaan, kuinka kansa huutaa johtajaa, kansa huutaa voimakasta johtajaa. Tällainen maininta muun muassa oli tässä pari viikkoa sitten. Laatikaisen sanoma on, että kontrollia, kuria, pikkutarkkoja määräyksiä, poliisivaltaa, pamppuja, vankeutta, ankeutta, harvainvaltaa, kähmintää, pienen piirin elämöintiä kansalaisten kustannuksella. Tämä on keskisuomalaisen mädännäistä taantumuksellista roskapolitiikkaa. Keskisuomalainen on surkea lehti. Älkää lukeko sitä saastaa. Lukekaa esimerkiksi Helsingin Sanomaa, se on aivan toisenlainen lehti. Se on paljon terveempi, henkinen, kriittinen. Tietysti sekin kannattaa systeemiä, mutta ei niin härskisti kuin keskisuomalainen. Keskisuomalainen on pelkkä vallanpitäjien äänitorvi ja Laatikainen vallanpitäjien nuoleskelija. Tämä on viimeinen ohjelma, minkä koskaan teen Päkäradiolla, joten tässä uskallan jo vähän sanoa todellisia mielipiteitä. Linnassa herrojen taas tanssitaan, ei rahvasta joukossa näe. Linnuissani pallit luohottaan, on kerrankin täynnekkävää. Hetki lyö, viime hetki lyö. No niin, nyt Radio Polariksen tämän ohjelman viimeiset hetket ovat käsillä. Kiitoksia kaikille kuuntelijoille seurastanne. Milloin kohta